Mikä takia mulla kiinni? Koska mä ainakin mä haluan hirveästi matkustaa. Ja se on just sellaista, että me kiertää eri paikoissa. Se on hirveä fiilis päällä. En mä tiedä, en mä osaa muuta sanoa. Mä rakastan matkustamista. Siinä se. Oletko jossain duunissa vai pystyt sä niinku vaan lehtiä joka päivä? En mä oo, missä mä olin kyllä töissä, mutta ei se siinä enää. En mä enää. Jätin kesken, mulla alkaisi koulu nyt lukia, mutta en mä tiedä meinkö mä sen saanut nähdä. Ainakin 3 viikkoa käy sitä. Toistaiseksi kiertelet? Joo, toistaiseksi kiertelen ihan muutama. Entä muut? No mä läksin mukaan lähinnä sen takia, että itsevarmuus kasvaa. Millä tavalla itsevarmuus kasvaa Dingon kanssa kiertäessä? Siis oppii käyttäytymään luonnollisesti erilaisten ihmisten mukana ja liikkuu tuolla. En mä tiedä. Miten te olette alun perin tutustunut näihin Dingon poikiin? Mä tutustuin Aiton kirkastusjuhlilla. Me vaan mentiin sinne autolla ja kysyttiin, että... Tai me ei oikeastaan kysytty, mitä mentiin sinne sisälle vaan. Ja mun kaverista sanoi, että vois pistää oven kiinni, että mitä me tehdä. Sitten me oltiin siellä vaan. Siinä mä tutustuin. Ja sitten noin roudan mä tutustuin tuon Seinäjoella, Törnävällä, 2 viikkoa sitten. Mun piti laulaa lauluja niille puhujan pöntöstä, mutta ei sitä tullut mitään kuin mä osannut. Sitten mä vaan painelin sinne autoon ja toi Otto istui siellä jo silloin. No Otto, miten sä oot tutustunut näihin alun perin? No, ne oli Siilijärvellä keikalla ja sit keikan jälkeen mä painelin sinne takahuoneeseen. Mä rupesin juttelemaan Jontun kanssa sinne ja sit mä pääsin niiden mukana Kuopioon ja sit mä vaan seuraavana päivänä tai aamulla niin lähdettiin tuonne Alavuudelle ja mä vaan menin juttelemaan niiden kanssa sinne. Pelottiko sua jää ekan kerran mennä sinne takahuoneeseen sen Siilijärven keikan jälkeen? No, en mä tiedä, en mä silleen ajatellut. Kyllä se vähän niin kuin tuntui, että mitä niille osaa sanoa, että onko ne ihan normaali ihmisiä. Mutta sitten kun sinne meni ja se huomasi, että ei nämä onkin ihan tavallisia kundeja. Sitten se vaan lähti siitä juttuja. Kaikki kyseltiin, mitkä oli keikalla fiilikset ja oliko hyvä keikka ja kaikki tämmöistä. Se lähti ihan normaalisti, ihan niin kuin jonkun muunkin tuntemattoman luo olisi mennyt juttelemaan. Onko Dingo nimenomaan se bändi, jonka matkassa te haluatte kierrellä? No joo, en mä tiedä, kyllä se muidenkin bändien kanssa haluaisi tutustua muinkin bändeihin ihan hyvin. Mutta tää on ihan hirveän mukava. Dingo on hyvä bändi. Täällä on mukavia jätkiä ja kaikkia. No en mä tiedä. Näillä näkymillä, mutta kyllä tietysti, jos Dingo ei olisi, niin olisin mä voinut jonkun muunkin bändin mukaan lähteä. Mutta ehkä se on siinä, että jätkät on helkkarimuisia symppiksi. Niiden kanssa tulee hyvin toimeen. Noin käytiin läpi Dingon tuhkimotarinaa Kultiveerassa vuonna 1984. Toimittajana oli Liisa Akimov.